Olipa hyvä, kun saat mukaan tämän perhon. Aivan kuin ne perhoset, jotka leijaa aina koskikiville. Tulipa sopivasti Englannista. Ei tämä kyllä kaunis ole, mutta minä en kyllä söisi. Eräs tuttu on kerskaillut, että on kova osterin syöjä, mutta eivät ne kyllä kauniitakaan ole. Mutta yhtä kalliita kuin tämä perho. Veljet nyt vetävät verrattomaksi tämän leikin. Eivätkä ymmärrä, että nyt ei puhuta mistään Supertin forelleista, vaan tästä perhosta. Kertokaapas nyt, veljet, minulle, että mitä tämä perho siellä oikein koskessa tekee, ettei se vaan huku? Silkkisiivalla, silkkisiivalla. Katso, miten se tottelee kovassakin tuulessa. Kun pieni perho leijuu sen päässä, se lentää toisellekin puolelle. Tottunut kalastaja saa sen lentämään minne haluaa. Vaikka tuonne siihen hattusi vieriin tuonne toiselle rannalle, jos haluaa. Se pitää kastella, että se kestää isommankin kalan nykäiset. Et ehkä ymmärrä, Aksel, tätä perhokalastuksen hienoutta. Mutta metsästäjänä tiedät, kuinka hieno laji metsästäminen yleensä on. Näillä hentoisilla siimoilla tunnet kalan kosketuksen omissa sormissasi. Eli tätä on mahlapunssi. Juu! Siin. Ennen kuin kalat tältä vuodelta loppuu, minä ajan teidät Keiherin koskelle. Maijaveneelläni. Ei mene kuin pari tuntia. Ajetaan vaan, kun tulen kesäkuussa ainakin puoleksi viikoksi tänne. Mutta muista, Rudolf, tilata poutasää. Mitenköhän me saatais toi Akseli oppipojaksi? Vai ennätätkö sinä sieltä Unkarin matkaltasi meidän mukaamme? En faan! Vai turhat matkat? Kyllä ulkomailla pitää käydä, jos meinaa leivässä pysyä. Minä taidan hakea tuon kameran ja kuvata nuo perhot ennen kuin ne hukkuvat jättiläiskalojen suihin. Ja samalla, arvon herrat, voisin kuvata teitä sivistyskalastuksen, vai pitäisikö sanoa urheilukalastuksen ystävät. Ja Aho ja Jussit samaan kuvaan! Jussit! Fun!